Nyt alettiin testaamaan tätä roskiksesta dyykattua pesukonetta. LG:n pesukone. Ai niin, tästähän mun piti kertoa tästä, että se ei ihan mahtunut tänne sisään. Piti irrottaa tää ovi. Ovi piti irrottaa, että se mahtui tänne sisään, mutta se on sittenkin vielä liian iso ton suihkukaapin ja ton seinän väliin. Se ei mahdu siitä. Se on semmonen pari senttiä liian kapea. Pitäisikö tässä nyt alkaa seiniä siirtelee, että mahtuisi pesukone? Tää lupailee 2 tunnin pesuaikaa tässä. Kyllä se vettä ottaa sisään ja näköjään se vähän vuotaa vettä. Nyt mä huomaan tämmösen ongelman täällä. Vettä valuu tonne lattiakaivolle päin tuolta koneelta. Vähän tuommoista pientä vuotoa. Vuotoahan tuossa nyt on havaittavissa. Lämpeneeköhän se vesi? Ehtiikö se valua pois ennen kuin se ehtii lämmetä? Se nyt tässä on tietenkin se suuri huolenaihe. No, antaa sen nyt siinä touhuta aikansa ja linkoako se. Ja mutta jos tää vesi valuu sieltä pois siitä, siellä voi olla joku pieni vuoto vaan, että täytyy katsoa, jos sen saisi vielä korjattua. Sen vuotokohdan sieltä. Mutta näyttää elektroniikka, tää näyttää toimiva. Yleensähän näissä hajoaa toi elektroniikka ensimmäisenä. Katsotaan mitä tästä tulee tästä touhusta. Kyllä se yrittää pestä. Jos toi vuoto on ainut ongelma tässä laitoksessa, niin eihän toi nyt niin iso ongelma varmaan voi olla. Paljonko sitä vettä valuu tänne? Se on ton maton alla, mutta siinähän se lattiakaivo on valuu toi vesi tuolta koneesta. Luukku on ainakin tiivis, että luukku ei vuoda. Kyllähän tää nyt pyykit pesee kuitenkin. Täytyy vielä katsoa tuota mekanismia, että mitä siinä. Musta vähän pikkusen pitää vähän ylimääräistä meteliä toi, kun se kovilla kierroksilla linkoo, mutta elektroniikka on ihan kunnossa ja sähköiset komponentit ja venttiilit toimii niin kuin pitääkin, että mä luulen, että tää on hyvinkin tuota korjauskelpoinen yksilö. Joo, täytyy vähän tutkia vielä ennen kuin sitten voi ottaa suositella kellekään tai ottaa aktiivikäyttöä, mutta kyllä se pyykit pesää.